ihan hetki. Miettikää, kuinka kiitollisia me voidaan olla siitä, mitä kaikkea me ollaan saatu, mitä meillä jo on. Ja mä haluaisin, että me ihan pieni hetki rukoillaan. Ja sitten sanotaan taas niin, että me tarkoitetaan tätä koko sydämestänne. Jeesus on Herra. Jeesus on minun Herrani. Jeesus on perheeni Herra. Jeesus on kaupunkini Herra. Jeesus on kansakuntani Herra. Jeesus on talouteni Herra. Jeesus on terveyteni Herra. Jeesus on ruumiini Herra. Jeesus on mieleni Herra. Jeesus on koko olemukseni Herra. Minä menen kaikkeen maailmaan. Ja minä julistan evankeliumia. Minä teen opetuslapsia. Minä lasken käteni sairasten päälle. Ja he paranevat. Puhun uusilla kielillä. Ajan ulos pahoja henkiä. Suurempi on hän, joka on minussa. Kuin se, joka on maailmassa. Minä olen Kristuksessa. Kristus on minussa. Minä olen hänessä. Hän on minussa. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Minulta ei puutu mitään. Aamen. Good morning, everybody. Huomenta kaikki. How was your sleep? Oliko unenne hyvää? Heiku, yeah. Miten meni? Nukuitteko hyvin? We had a good sleep as soon as we got back. Me nukuttiin heti, kun palattiin hotellille. Oli hyvät nokoset. Yeah. So feeling refreshed today. Joten tänään on oikein virkistäytynyt olo. Everyone have a good day yesterday? Oliks kaikilla hyvä päivä eilen? Yeah. Everyone get something from the word of God? Saitteko te kaikki jotain Jumalan sanasta eilen? Good. Remember, it's not what you learn, it's what you do with the word of God. Muistakaa, että kyse ei ole siitä, mitä sä opit, vaan mitä sä teet sillä Jumalan sanalla. When you leave here, is what you do with the word of God every day. Ja kun sä lähdet täältä, niin se on se, mitä sinä teet Jumalan sanalla joka päivä. So we have an exciting day today. Joten meillä on jännittävä päivä tänään. Day three is always the best day. Kolmas päivä on aina paras päivä. Because we're finishing off the training. Sillä me päätetään tämä koulutus. And we have the healing evening as well. Ja sitten meillä on se parantumisilta. So the idea tonight is that everybody else gets to minister. Ja idea tänä iltana on se, että jokainen, te kaikki muut, te saatte palvella. Because if Tyrone and I come here and just have a good meeting. Sillä jos me Tyronen kanssa tullaan tänne ja pidetään hyvät kokoukset täällä. And if we just saw lots of people healed when we ministered. Ja sit jos me nähdään, kuinka moni paranee meidän palvelutyön kautta. Then we've really failed at our job. Niin sitten me ollaan epäonnistuttu tässä meidän päämäärässä. Because our job is to equip you so that you can do the work of Jesus Christ. Koska meidän hommamme on varustaa teidät, jotta te voitte tehdä Jeesuksen tekoja. So if we go back home without having done that, we have failed. Ja jos me mennään kotiin ja tää ei onnistu, tää ei tapahdu, toteudu, niin sit me ollaan epäonnistuttu. So tonight you will have the opportunity to put this into action. Joten tänä iltana teillä on mahdollisuus pistää tää nyt toimintaan. And it will be an exciting time. Ja siitä tulee hauskaa, jännittävää. You will see people healed through your hands. Tuutte näkemään, miten ihmiset paranee teidän kättenne kautta. And we will be rejoicing together. Ja yhdessä iloitsemme sitten siitä. Because Jesus is Lord. Sillä Jeesus on Herra. Amen. Amen. So today in the manual we're going to be looking at the Old Covenant
versus new covenant. Ja tänään manuaalista katsotaan uutta liittoa verrattuna vanhaan liittoon. Pannaan ne vastakkain. So the first page I'm going to is page 100. Ja ensimmäinen sivu, mistä aloitetaan, on sivu 100. And the first scripture is in the book of Hebrews. Ja ensimmäinen Raamatun kohta tulee hebrealaiskirjeestä. Chapter 1, verses 1-3. Luku 1 ja jakeet 1-3. And it says this. Ja siellä lukee näin. God, who at sundry times and in divers manners spoke in time past unto the fathers by the prophets. Sitten kuin Jumala muinoin, monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettain kautta. Has in these last days spoken unto us by his son. On hän näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta. Whom he has appointed heir of all things, by whom he also made the worlds. Jonka hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän on myös maailman luonut. Who being in the brightness of his glory and the express image of his person and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Ja joka ollen hänen kirkkautensa säteily ja hänen olemuksensa kuva ja kantaen kaikki voimansa sanalla, on toimitettuaan puhdistuksen synneistä istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. So here we see in the manual, you'll see that it's broken down between verse 1 and verse 2. No nyt te näette tästä manuaalista, että on pantu viiva tähän jakeen 1 ja 2 välille. Verse 1 would be what we call an old covenant mindset. Ja yksi olisi meidän, mitä me kutsutaan vanhan liiton ajattelutavaksi. So God, who at sundry times and in divers manners spoke in time past unto the fathers by the prophets. Sitten kuin Jumala muinoin monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettain kautta. But verse 2, we're looking at a new covenant mindset. Mutta jae 2 edustaa uuden liiton ajattelutapaa. So has in these last days spoken unto us by his son. On hän näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta. So there's a distinction between these two verses. Joten näiden kahden jakeen välillä on erotus. And really what we want to get across in this session is the importance of having a new covenant mindset. Ja mikä meidän nyt tärkein päämäärä tässä sessiossa on, että me ymmärretään tämä ero uuden ja vanhan liiton välillä. And this new covenant mindset will really help you with ministering divine healing. Ja uuden liiton ajattelutapa tulee auttamaan sua, että sä voit palvella jumalallisella parantamisella. Because if you approach things from the right angle, then it makes things a lot easier. Sillä jos sä lähestyt asiaa oikeasta näkökulmasta, niin sitten kaikki on helpompaa. So Tyrone was sharing yesterday about healing in the atonement. Ja Tyrone jakoi eilen siitä, miten parantuminen kuuluu sovitukseen. And we were looking how by his stripes we were healed. Ja katsottiin sitä, miten hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. So a new covenant mindset would approach divine healing from it is finished. Joten uuden liiton ajattelutapa lähestyy parantumista siitä näkökulmasta, että se on jo tehty. But an old covenant mindset will approach divine healing from the other angle. Mutta vanhan liiton ajattelutapa lähestyy parantumista sieltä toisesta näkökulmasta. An old covenant mindset will always try and work for stuff or try and make things happen. Vanhan liiton ajattelutapa yrittää aina tehdä jotain sen eteen ja yrittää saada jotain tapahtumaan. But a new covenant mindset will see that Jesus has already done it and we're enforcing his victory. Mutta uuden liiton ajattelutapa ajattelee niin, että Jeesus on jo tehnyt kaiken ja me vain vahvistamme sen olemaksi. So when you're ministering to the sick, don't look at the people like they're the sick trying to be healed. Joten kun sä palvelet sairaita, älä katso heitä niin, että he on nyt joku henkilö, joka yrittää niin kuin tulla terveeksi. Minister from a position as seeing them as healed and you're declaring them free. Vaan palvele heitä siitä näkökulmasta, että he ovat jo terveitä ja sinä julistat heille vapautta. Because remember, we have come like Jesus to proclaim liberty to the oppressed. Me ollaan Jeesuksen tavoin tultu julistamaan vangituille vapautusta. So that means we're going to those who are oppressed and saying, you are liberated. Eli me mennään sorrettujen luo ja sanotaan, sinut on vapautettu. And what we're doing is proclaiming the gospel. Ja me julistamme evankeliumia.
We're proclaiming what Christ has already done for them and speaking it. Me julistamme sitä, mitä Kristus on jo heille tehnyt, ja puhutaan se heidän ylleen. And like Tyrone said yesterday, you can be in a position where you are already set free but not know it. Ja kuten Tyrone eilen kertoi, sä voit olla asemassa, että sut on jo vapautettu, mutta sä et ole siitä tietoinen. And then the enemy uses that against us to try and convince us that we are not able to be free. Ja sit vihollinen käyttää sitä meitä vastaan ja vakuuttaa meidät siitä, että ei me ollakaan vapaita. So the mindset we need is a mindset of complete and absolute victory. Eli me tarvitaan tällainen ajattelutapa, että täydellinen voitto on jo. And it's all because of what Jesus Christ has already done. Ja kaikki riippuu siitä, että Jeesus Kristus on jo kaiken tehnyt. Amen. Amen. So if you minister this way, you'll just stay at rest. Joten jos sä palvelet tästä näkökulmasta, niin silloin sä voit vaan levätä. Because you're not trying to fight the devil, Jesus already defeated the devil. Sillä sä et yritä taistella vihollisen kanssa, Jeesus on jo hänet voittanut. And that will keep you in a place of rest, and faith is a rest. Ja tää pitää sut levon paikalla, ja usko on levossa olemista. Faith is being sure about things, sure about who you are. Usko on sitä, että sä oot varma siitä, kuka sä olet. Faith is also a choice. Usko on myös valinta. But as we're sure about what Jesus has already done, we will operate in faith. Ja kun me ollaan varmoja siitä, mitä Jeesus on jo tehnyt, niin silloinhan me toimitaan uskosta. Because we're in complete rest of the finished works of Jesus. Koska me levätään täysin niissä Jeesuksen täyteen saatetuissa teoissa. And we are the ones operating in his all authority. Ja me ollaan niitä, jotka toimimme hänen kaikessa auktoriteetissa. And we already have the victory in Christ. Ja meillä on jo voitto Kristuksessa. The person in front of you has already been completely paid for to be free. Ja se henkilö sun edessä, hänen edestään on jo täysi hinta maksettu, että hän saa olla vapaa. And remember what this is a work of grace. Tämä on siis armon työtä. Okay, so there's nothing trying to earn it or deserve it. Kukaan ei yritä ansaita tätä millään tavalla. Sometimes when I minister to other Christians, I will speak to them first. Joskus kun mä palvelen muita kristittyjä, niin mä ensin puhun heille. And I will say to them, look, you can't earn this or deserve this. There's nothing you can do to earn this. Mä sanon, että hei, sä et voi nyt mitään tehdä ansaitaksesi tätä. He's already paid for it. Hän on jo maksanut tästä. By his stripes you were healed in God's eyes. Ja Jumalan silmissä hänen haavojensa kautta sut on jo parannettu. And we're just here just to enforce Christ's victory. Ja me ollaan täällä vaan vahvistamassa Jeesuksen Kristuksen voittoa. So Jesus can have what he paid for. Jotta Jeesus saa sen, minkä edestä hän maksoi. Amen. Because when I minister in the street, kun mä oon siellä kadulla, people know that they can't earn it. Ihmisethän on aivan tietävät jo, että ei he voi tehdä mitään ansaitakseen mitään. In the street they know that it's by grace because they know they don't deserve it. Kadulla ne tietää, että on täysin armosta, sillä he tietää, että he ei ansaitse sitä. But for some reason when we come into the church, we start to try and earn stuff. Mutta jostain syystä, kun me tullaan seurakuntayhteyteen, niin sit tulee se tarve, että tää pitää ansaita. But there's nothing we can do to earn it. Mut me ei voida tehdä mitään ansaitaksemme sitä. This has already been paid for 100%. 100-prosenttisesti tästä on jo maksettu. And all we need to do is say, thank you, Jesus. Ja meidän pitää vaan sanoa, että kiitos, Jeesus. Amen. Amen. So, a good book out there for New Covenant Mindset. Hyvä kirja uuden liiton ajattelutavalle, sen selittämiseen on. Many of you may have read this book. Ehkä monet teistä onkin jo lukenut sen. It's called Two Kinds of Righteousness. Se on kahdenlaista vanhurskautta. Two kinds of righteousness. Kahdenlaista vanhurskautta. And what is a very thin book. Se on hyvin ohkainen kirja. And it's a good book to read to just help understand the righteousness that comes by faith. Ja se on hyvä lukea siitä tajua, miten vanhurskaus tulee uskon kautta. But what this does is it helps to reinforce a new covenant mindset. Ja se auttaa vahvistamaan tätä uuden liiton ajattelutapaa. Operating from the finished work of Jesus. Että me toimimme Jeesuksen täytetyn teon perusteella. And this will really help you in your healing ministry. Ja tämä tulee auttaa teitä teidän parantamispalvelutyössä. So I just want to go in the manual to page 103. Mennään sivulle 103 teidän manuaaleissanne. 103. 103.
So it says carnal babies, spiritually mature, meat and milk. Ja siellä sanotaan lihalliset vauvat, hengellisesti kypsät, liha ja maito. So we're just going to look at this for a few minutes. Katsotaan nyt muutama minuutti tätä kohtaa. The Corinthian church was not a perfect church. Seurakunta Korintissa ei ollut täydellinen. As a matter of fact, it was one of the most messed up churches in the Bible. Itse asiassa se oli yksi Raamatun sekopäisimmistä seurakunnista. There was sin in the Corinthian church that Paul said wasn't even heard of among the heathen. Paavali sanoi, että siellä oli sen kaltaista syntiä, mitä ei edes mainittu pakanain keskuudessa. Okay, so these people in the Corinthian church were not living how you would expect a Christian to live. Eli Korinton seurakuntalaiset eivät eläneet sen tyylistä elämää, mitä olisi odotettu heidän elävän. With that in mind, remember that Paul also wrote that the Corinthian Christians came behind no one when it came to operating in the gifts of the Holy Spirit. Ja tätä ajatellen muista, että Paavali myös kirjoitti, ettei Korintin kristityt olleet Pyhän Hengen lahjoissa toimimisessa kenestäkään jäljessä. Note that even with the rampant sin in the church, he did not say that what they were doing wasn't real. Huomaa, että vaikka synti oli valtoimenaan seurakunnan keskellä, hän ei sanonut, etteikö se, mitä he tekivät, siis lahjoissa toimiminen, olisi ollut oikeaa. He just told them how to correct it and operate accurately. Hän vain oikoi ja neuvoi heitä toimimaan oikein. So, we've mentioned this already, but sin cannot stop the power of God. Ollaan jo sanottu tämä, mutta sanotaan vielä kerran, että synti ei voi estää Jumalan voimaa toimimasta. I remember in the book of Galatians, it says, are miracles done by the works of the law or by the hearing of faith? Galatalaiskirjeessä puhutaan, että tehdäänkö ihmeet sen mukaan, että totellaan lakia, vai tehdäänkö ne uskosta käsin? So we know that miracles are done by the hearing of faith and not the works of the law. Ja me tiedetään, että ihmeitä tehdään uskon kuulemisen kautta, eikä lain tekojen kautta. So these things are operated by faith and it's a work of the grace of God through us. Eli nämä asiat toimii uskon kautta ja se on Jumalan armon työ, joka tulee meidän kautta. So there's nothing I can do as a minister to deserve it or earn it. Eli minä Jumalan palvelijana en voi tehdä mitään ansaitakseni tätä. And there's nothing you can do if you're receiving to deserve it or earn it. Ja sinä vastaanottajana et voi myöskään tehdä mitään ansaitaksesi sitä. Jesus Christ has already paid for this. Jeesus on jo maksanut kaikesta. It was his idea to get his spirit into man. Ja oli hänen ideansa, että hän laittaa henkensä ihmiseen. So that his spirit can operate through us and set the captives free. Jotta hänen henkensä voi operoida meidän kauttamme ja vapauttaa vangitut. Right now, as you're sitting in your seat, if Jesus Christ is your Lord, nyt kun sä istut siellä penkissä, jos Jeesus Kristus on sun herrasi, you are the righteousness of God in Christ Jesus. Sinä olet Jumalan vanhurskaus hänessä. He made you righteous. Hän teki sinusta vanhurskaan. It's by grace through faith. Se on armon kautta uskossa. So you are what you are by the grace of God. Joten sä olet se, mitä sä olet Jumalan armon kautta. You can't be more righteous than you are right now. Sä et voi tulla sen vanhurskaammaksi kuin mitä sä jo nyt olet. Because you are righteous with the righteousness of Jesus Christ. Sillä sinut on tehty vanhurskaaksi Jeesuksen vanhurskaudella. Amen. Amen. So let's continue to read in Corinthians here. Luetaan tästä korinttilaiskirjeestä eteenpäin. 1 Corinthians chapter 2. 1 Kor 2. And then we'll read through that and into 1 Corinthians chapter 3 as well. Ja jatketaan tästä ja mennään kolmanteen lukuun asti. Verse 1. Ja 1. And I, brethren, when I came to you, came not with excellency of speech or of wisdom, declaring unto you the testimony of God. Niinpä, kun minä tulin teidän tykönne, veljet, en tullut puheen tai viisauden loistolla teille Jumalan todistusta julistamaan. For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and him crucified. Sillä minä olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. So if you ever read through the epistles of Paul, count the amount of times he says the word Christ. Jos sä luet Paavalin kirjeitä läpi, niin laske kuinka monta kertaa hän sanoo sanan Kristus. Jesus Christ was constantly on his lips. Jeesus Kristus oli koko ajan hänen huulillaan. He was constantly thinking about Jesus Christ. Hän jatkuvasti ajatteli Jeesusta Kristusta. I remember he said about thinking on these things
things that are holy. Ja sitten hän sanoi, että pidetään mielemme näissä asioissa, mitkä on pyhiä. He was Christ conscious. Hän oli Kristustietoinen. His mind was constantly thinking about the things of Jesus Christ. Hänen mielensä koko ajan ajatteli Jeesuksen Kristuksen asioita. And this is part of being new covenant minded as well. Ja tämä on myös osa sitä, että on uuden liiton ajattelutavan mukainen ajatus on siinä linjassa. His mind wasn't constantly on the things of Moses. Mieli ei ollut siis koko ajan Mooseksen asioissa. He was constantly talking about Jesus Christ. Hän koko ajan puhui Jeesuksesta Kristuksesta. Verse 3. Jae 3. And I was with you in weakness and in fear and in much trembling. Ja ollessani teidän tykönänne minä olin heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa. And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom. Ja minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja. But in demonstration of the Spirit and of power. Vaan hengen ja voiman osoittamista. So here we see the demonstration of the Spirit and of power was very important to Paul. Eli tästä nähdään, että Paavalille hengen ja voiman osoittaminen oli todella tärkeää. And now he's going to tell us why. Ja nyt hän kertoo miksi. Verse 5. Jae 5. That your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. Ettei teidän uskonne perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. So Paul saw it that a demonstration of the Spirit and of power helped people to have their faith in God. Jumala näki, että kun osoitetaan hengen ja voiman, kun se osoitetaan, niin ihmiset silloin uskoo Jumalaan. Jae 6. Howbeit we speak wisdom among them that are perfect. Kuitenkin me puhumme viisautta täydellisten seurassa. Yet not the wisdom of this world, nor of the princes of this world. That come to naught. Mutta emme tämän maailman viisautta, emmekä tämän maailman valtiasten, jotka kukistuvat. But we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom. Vaan me puhumme salattua Jumalan viisautta, sitä kätkettyä. Which God ordained before the world unto our glory. Jonka Jumala on edeltä määrännyt ennen maailman aikoja meidän kirkkaudeksemme. Notice he talks about our glory there as well. Hän puhuu tästä meidän kirkkaudestamme. Verse 8. Jae 8. Which none of the princes of this world knew. Sillä sitä, jota ei kukaan tämän maailman valtiaista ole tuntenut. For had they known it, they would not have crucified the Lord of glory. Sillä jos he olisivat sen tunteneet, eivät he olisi kirkkauden Herraa ristiinnaulinneet. So he's talking about the things that have been revealed now in this new covenant. Hän puhuu niistä asioista, mitkä nyt uudessa liitossa on paljastetuksi tulleet. That had the princes of this world known it beforehand, they wouldn't have crucified the Lord of glory. Että jos tämän maailman valtiat olisivat ne tunteneet, he eivät olisi kirkkauden Herraa ristiinnaulinneet. Because now what we have in the new covenant is so great. Sillä se, mitä meillä nyt on uudessa liitossa, se on niin suurta. Verse 9. Jae 9. But as it is written, eye has not seen nor ear heard, neither has entered into the heart of man the things which God has prepared for him that love them. Vaan, niin kuin kirjoitettu on, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut ja minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. So what we see here is an old covenant quotation. Tämä kohta on lainaus vanhasta liitosta. And many times you will hear people quote this verse just on its own. Ja usein te kuulette, kuinka ihmiset lainaa tätä lausetta ihan niin kuin omassa, siis vain tätä lausetta, ei asiayhteydessä. But the thing is they never quote the next verse. Mut sit ne ei jatka sitä lainausta seuraavaan jakeeseen asti. So verse 10 says, but. Ja jae 10 sanoo, mutta. And what that means is, even though I've said this in verse 9, what I'm gonna say in verse 10 is greater than what I said in verse 9. Ja mutta tarkoittaa sitä, että se mitä jakeessa 9 sanottiin, niin nyt se mitä jakeessa 10 seuraa on jotain suurempaa. So verse 10 is this. Eli 10 kuuluu näin. But God has revealed them unto us by his Spirit. Mutta meille Jumala on sen ilmoittanut henkensä kautta. So he's saying all these things that eye has not seen nor ear heard, God has revealed them unto us by his Spirit. Eli henkensä kautta Jumala on ilmoittanut meille kaikki nämä asiat, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut. So the old covenant mindset is verse 9 and the new covenant mindset is verse 10.
Eli vanhan liiton ajattelutapa on jae 9, uuden liiton ajattelutapa on jae 10. So God has revealed them unto us by his Spirit, for the Spirit searches all things, yes, even the deep things of God. Mutta Jumala on sen ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaikki Jumalan syvyydetkin. For what man knoweth the things of a man except the spirit of man which is in him? Sillä kuka ihminen tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on? Even so the things of God knoweth no man but the spirit of God. Samoin ei myös kukaan tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. So basically, people know things about God by the spirit of God. Eli ihmiset tietää asioita Jumalasta Jumalan hengen kautta. Verse 12. Jae 12. Now we have received not the spirit of the world, but the spirit which is of God. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta. And now he's going to tell us why we've received that spirit. Ja nyt hän kertoo, miksi me ollaan saatu tämä henki. That we might know the things that are freely given to us by God. Että tietäisimme, mitä Jumala on meille ilmaiseksi lahjoittanut. So something that Tyrone mentioned yesterday is that when Jesus Christ moved in, he brought all his stuff with him. Niin kuin Tyrone eilen kertoi, että kun Jeesus Kristus muutti sisään, hän toi kaikki kamansa mukanaan. So we have the Spirit of God so that we might know the things that are freely given to us of God. Eli meillä on Jumalan henki, jotta me tietäisimme kaikki nämä asiat, mitkä on ihan ilmaiseksi meille annettu. So the Word of God says that we are joint heirs with Christ Jesus. Jumalan sana sanoo, että me ollaan Kristuksen kanssa perillisiä. Not co-heirs, joint heirs. Ei, me ollaan siis rintaperillisiä, me ei olla kanssaperillisiä. Rintaperillisiä, yes. What that means is, whatever is his, is ours. Eli mitä tahansa se on meidän. Amen. Amen. Whatever Jesus has, we have. Mitä tahansa Jeesuksella on, se on jo meillä. Because if we're joint heirs with him, his inheritance is our inheritance. Sillä jos me ollaan rintaperillisiä hänen kanssaan, hänen perintönsä on jo meidän. And the Spirit of God reveals this stuff to us. Ja Jumalan henki paljastaa tätä meille. Verse 13. Mennään jakeeseen 13. Which things also we speak, not in the words which man's wisdom teaches, but which the Holy Ghost teaches. Ja siitä me myös puhumme, emme inhimillisen viisauden opettamilla sanoilla, vaan hengen opettamilla. Comparing spiritual things with spiritual. Selittäen hengelliset hengellisesti. But the natural man receives not the things of the Spirit of God, for their foolishness unto him. Mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on, sillä se on hänelle hullutus. Neither can he know them, because they are spiritually discerned. Eikä hän voi sitä ymmärtää, koska se on tutkisteltava hengellisesti. You ever notice when you speak to somebody who's an unbeliever about the things of the Spirit, they don't understand? Oletko huomannut, jos sä puhut jollekin ei-uskovalle hengen asioista, niin hän ei ymmärrä. Anyone notice that? Oletteko te huomannut näin? Verse 15. Jae 15. But he that is spiritual judges all things. Hengellinen ihminen sitä vastoin tutkistelee kaiken. Listen to that. So there is a righteous judgment that is done here as well. Eli tässä tapahtuu sellaista oikean vanhurskasta erottelemista. Yet he himself is judged of no man. Mutta häntä itseään ei kukaan kykene tutkistelemaan. And in verse 16, this is very important for old covenant, new covenant mindset. Ja nyt jae 16 on tosi tärkeä tälle vanhan ja uuden liiton ajattelutavalle. For who has known the mind of the Lord that he may instruct him? Kuka on tullut tuntemaan Herran mielen niin, että voisi häntä neuvoa? That's an old covenant mindset. Tämä on vanhan liiton ajattelutapa. And now we'll see the new covenant mindset. Ja nyt seuraa uuden liiton ajattelutapa. But we have the mind of Christ. Mutta meillä on Kristuksen mieli. So he's saying the old way is who has known the mind of the Lord but that he may instruct him. However, we have the mind of Christ. Eli vanha tapa on se, kuka on tuntenut Herran mielen, että voisi häntä neuvoa, mutta nyt meillä on uusi mieli. Meillä on Kristuksen mieli. So a new covenant mindset would understand that they have the mind of Christ. Eli uuden liiton ajattelutapa ymmärtää, että meillä on Kristuksen mieli. So we'll move into the next chapter here. Mennään 1 Kor 3. And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. Niinpä, veljet, minun ei käynyt puhuminen teille niin kuin hengellisille, vaan niin kuin lihallisille, niin kuin pienille lapsille Kristuksessa.
So these Corinthians were moving in the gifts of the Spirit like nobody else. You remember? Korintilaisen seurakunnan jäsenet toimivat hengen lahjoissa paljon paremmin kuin kukaan muu. Paul said there came beyond nobody as far as the gifts of the Spirit was concerned. Eli kukaan muu ei yltänyt sille tasolle, millä he kulkivat hengen lahjoissa. But here he says he can't speak to them like spiritual people, but carnal people because they're babies. Mutta nyt hän sanoi, että hän ei voi puhua heille kuin hengellisille, sillä he ovat vauvoja. So what that means, what we get from that is, operating in the gifts of the Spirit doesn't make you spiritually mature. Eli tästä me nähdään, että jos sä toimit armolahjoissa, hengenlahjoissa, se ei tee susta hengellisesti kypsää. You could be a baby and still operate in the gifts of the Spirit. Sä voit olla vauva ja toimia hengenlahjoissa. Right? But a lot of the church worldwide thinks that operating in the gifts is the height of spirituality. Mutta maailmanlaajuinen seurakunta ajattelee niin, että jos sä toimit hengenlahjoissa, niin se on sun hengellisyyden huippu. But here we see that's not what Paul says. Mutta tässä me nähdään, että ei Paavali näin sano. Verse 2 says this. Jae 2 jatkaa. I have fed you with milk and not with meat, for hitherto you were not able to bear it, neither yet now are you able. Maitoa minä juotin teille, en antanut ruokaa, sillä sitä ette silloin sietäneet, ettekä vielä nytkään siedä. So he's basically saying, look, I want to give you meat, but I can't because you're babies, so I can only give you milk. Mä haluaisin antaa teille lihaa, mutta mä en voi, kun te olette vauvoja, eli mun on pakko antaa teille maitoa. And we understand that from natural things that babies aren't ready for solid food. Ja me ymmärretään tää luonnollisesti, että vauvat ei ole valmiita syömään kiinteää ruokaa. So that means everything we read in 1st and 2nd Corinthians is milk. Eli nyt me ymmärretään, että kaikki mitä me luetaan 1 ja 2, niin se edustaa maitoa. Because he already said he couldn't give them meat, so it's stuff for babies. Me huomattiin, että hän sanoi, että hän ei voi antaa lihaa, joten se ei ole lihaa, se on vaan maitoa, mitä hän antaa. And then verse 3 says this. Jae 3 jatkaa. For you are yet carnal, for whereas there is among you envy and strife and divisions, are you not carnal and walk as men? Olettehan vielä lihallisia, sillä kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa, ettekö silloin ole lihallisia ja vailla ihmisten tavoin? So basically saying, look, I know that you're carnal because you're walking with all this envy, division and strife. Et tässä periaatteessa sanotaan, että mä tiedän, että olette lihallisia, koska te vaellatte kateudessa ja riidassa. And you're just walking like mere men. Tehän kävelette ihan tavallisten ihmisten tavoin. How are they meant to walk like? No miten niiden sit olisi kuulunut kulkea? Sons of God? Jumalan poikina. They were meant to walk like sons and daughters of God, right? Niiden piti kulkea Jumalan poikina ja tyttärinä. But he said they were just walking like people. Mut ne vaelsi tavallisten ihmisten tavoin. For why one says I'm of Paul and another I'm of Apollos, are you not carnal? Kun toinen sanoo minä olen Paavalin puolta ja toinen minä olen Apolloksen, niin ettekö silloin ole niin kuin ihmiset ainakin, lihallisia? Who then is Paul and who is Apollos but ministers by whom you believed, even as the Lord gave to every man? Mikä Apollos sitten on ja mikä Paavali on? Palvelijoita, joiden kautta te olette tulleet uskoviksi. Palvelijoita sen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. Yet 9 chapters later, the Apostle Paul describes the gifts of the Spirit and how they are to be operated. Kuitenkin 9 lukua myöhemmin apostoli kuvaa hengen lahjoja ja kuinka niissä tulee toimia. And this is what we said earlier. That means you don't have to be spiritual to operate in the gifts of the Spirit. Ja kuten aiemmin sanottiin, tämä tarkoittaa sitä, ettei meidän ole välttämätöntä olla hengellisiä pystyäksemme toimimaan hengen lahjoissa. It shows that carnal people can operate in the gifts of the Spirit. Tästä näemme, että lihalliset ihmiset voivat toimia hengen lahjoissa. It also proves that people can operate in the gifts of the Spirit correctly or incorrectly. Tämä myös todistaa sen, että ihmiset voivat toimia joko oikein tai väärin hengen lahjoissa. And what that proves is that people have something to do with how to operate in the gifts of the Spirit. Tämä osoittaa sen, että meillä on jotain tekemistä sen kanssa, miten me toimimme hengenlahjoissa. So many people think that the gifts of the Spirit just suddenly come upon them and just happen. Monet ajattelee, että hengenlahjat ne vaan yhtäkkiä tulee päälle teidän ylle ja sitten jotain tapahtuu. But we know that from Paul's advice to the Corinthians that the Corinthians had something to do with how they were operated. Mutta Paavalin neuvoista korintolaisille me nähdään, että korintolaisilla itsellään oli jotain tekemistä sen kanssa, miten niissä lahjoissa toimitaan.
because Paul gave them instructions about how to prophesy and how to give messages in tongues. Sillä Paavali antoi heille ohjeita, miten profetoida, miten antaa vie sanomia kielillä ja niin edelleen. And he also told them the spirit of the prophets is subject to the prophets. Ja hän sanoi myös, että profeetan henki on hänelle alamainen. So what that means is the person who operates in this is in control of how it's operated. Ja hän tarkoittaa tällä sitä, että joka toimii hengen lahjoissa, hän hallitsee niitä lahjoja, hän kontrolloi itseään. And what that means is they can choose to prophesy and they can choose to stop prophesying. Eli he voivat päättää tai valita, että nyt mä profetoin tai nyt mä en profetoi. They can choose to speak in tongues and they can choose to stop speaking in tongues. Ne voi päättää, että nyt mä puhun kielillä tai nyt mä en puhu kielillä. And faith is a choice. Usko on valinta. And it requires faith to operate in any of the manifestations of the Spirit. Ja kaikki hengen lahjan ilmentymät, ne vaatii uskoa, että niissä voidaan toimia. So they could choose to speak in tongues and they can choose to interpret tongues. Eli ne voi päättää, että nyt mä puhun kielillä tai nyt mä tulkitsen kieliä. And Paul said things like, I desire that you speak in tongues, all of you speak in tongues. Ja Paavali sanoi, että mä toivon, että te kaikki puhuisitte kielillä. He said, I thank my God that I speak in tongues more than all of you. Ja sanoi, että mä kiitän Jumalaa, että mä puhun kielillä enemmän kuin te kaikki. So there are statements in 1 Corinthians chapter 14 that are really good to study out. Joten 1 Kor 14, siellä on hyviä väitteitä, jotka tulee opiskella läpi. Because it will help us to operate in these things the way that they were being instructed to do it. Eli se auttaa meitä toimimaan näissä lahjoissa niin kuin heille on ohjeet annettu. So remember, Paul said he couldn't give them meat. Eli muistakaa, Paavali sanoi, että hän ei voinut antaa heille lihaa. And I'm just gonna go next in the manual to John chapter 4. Mennään sitten Johanneksen evankeliumin luku 4, sivu 106. So John chapter 4, starting at verse 5 here. Johannes 4 ja 5. So basically we're just laying some things side by side so you can see the differences. Joten me asetetaan tässä nyt asioita rinnakkain, jotta te näette näiden asioiden eron. Let me just see where the best place to start would be. Katsotaan, mistä on paras paikka aloittaa. Let's go to verse 7. Aloitetaan jakeesta 7. There come up a woman of Samaria to draw water, and Jesus said to her, give me to drink. Niin tuli eräs Samarian nainen ammentamaan vettä. Jeesus sanoi hänelle, anna minulle juoda. Verse 8 says, for his disciples were gone away unto the city to buy meat. Sillä hänen opetuslapsensa olivat lähteneet kaupunkiin ruokaa ostamaan. Hän sanoi lihaa ostamaan. So what did Jesus ask for? Eli mitä Jeesus pyysi? He asked for a drink. Hän pyysi juotavaa. And what did his disciples go to buy? Ja mitä opetuslapset oli lähtenyt ostamaan? They went to buy meat. Ne meni ostaa ruokaa, lihaa. Verse 9. Jae 9. Then saith the woman of Samaria unto him, how is it that you, being a Jew, asked a drink of me, which am a woman of Samaria? Niin Samarian nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta, samarialaiselta naiselta? For the Jews have no dealings with the Samaritans. Sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God, and who it is that says to you, give me a drink, you would have asked of him, and he would have given you living water. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. So she's thinking natural and he's talking spiritual. Eli tämä nainen ajattelee nyt luonnollisia asioita, Jeesus puhuu hengellisiä. The woman said to him, sir, thou has nothing to draw with and the well is deep. Where will you get this living water? Nainen sanoi hänelle, Herra, eipä sinulla ole ammennusastia ja kaivo on syvä. Mistä sinulla sitten on se elävä vesi? So she's still thinking natural. Edelleen ajattelee luonnollisesti. Art thou greater than our father Jacob, which gave us the well, and drank thereof himself and his children and his cattle? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä, hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. You notice at that point Jesus could have said yes. Tähänhän Jeesus olisi voinut vastata kyllä. But he chose not to say yes because he didn't have an ego. Mutta hän päätti, että hän ei vastaa niin. Hänellä ei ollut iso ego. Verse 13.
jae 13. Jesus answered and said unto her, whosoever drink of this water shall thirst again. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen. But whosoever shall drink of the water that I shall give him shall never thirst. Mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa. Now this is really interesting because there are whole groups out there that keep saying that they're thirsty. No tää on nyt mielenkiintoista, sillä on isoja ryhmiä tuolla ulkona, jotka aina sanoo, että hei, mä oon janonen. But here Jesus says that if you've had his living water, you're never gonna thirst again. Mut Jeesus sanoo tässä, että jos sulla on hänen elävä vetensä, niin sulla ei ole koskaan enää jano. So we got to decide whether we've had that living water or not. Joten meidän täytyy nyt päättää, että onks meillä tää elävä vesi vai ei. Verse 14. Jae 14 edelleen. But whosoever drink of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up unto everlasting life. Eli mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. The woman said to him, sir, give me this water that I thirst not, and neither have to come hither to draw. Ja nainen sanoi hänelle, herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. So she's still thinking completely natural and thinking, I could do with some of this water so I don't have to come to the well. Nainen edelleen jatkaa luonnollista ajattelutapaa, että hei, tää sopisi mulle, niin ei enää tarvitsisi tulla kaivolle. Jesus said to her, go and call your husband and come here. Jeesus sanoi hänelle, mene, kutsu miehesi ja tule tänne. The woman answered and said, I have no husband. And Jesus said to her, you have said well that I have no husband. Nainen vastasi ja sanoi, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi hänelle, oikein, sinä sanoit, ei minulla ole miestä. For you have had five husbands, and he that is now with you is not your husband, in that you've said truly. Sillä viisi miestä sinulla on ollut, ja se, joka sinulla nyt on, ei ole sinun miehesi. Siinä sanoit totuuden. So now things are being revealed to her. Eli nyt asiat on hänelle paljastettuna. The woman said, sir, I see that you are a prophet. Nainen sanoi hänelle, herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Okay, so this got her attention, yeah? Nyt saatiin hänen huomionsa. But now she changes the subject. Mut nyt hän vaihtaa puheenaihetta. Our fathers worshipped in this mountain, and you say that in Jerusalem is the place where men ought to worship. Meidän isämme ovat kumartain rukoilleet tällä vuorella, ja te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, josta tulee kumartain rukoilla. Jesus said to her, woman, believe me, the hour comes when you shall neither in this mountain nor in Jerusalem worship the Father. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, usko minua, tulee aika, jolloin ette rukoile isää tällä vuorella ettekä Jerusalemissa. You worship, ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Te kumaratte sitä, mitä ette tunne. Me kumaramme sitä, minkä me tunnemme, sillä pelastus on juutalaisista. But the hour cometh, for now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship him. Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös Isä tahtoo. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Jumala on henkiä, jotka häntä rukoilevat, niiden tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. The woman said unto him, I know that Messiah comes, which is called Christ. When he is come, he will tell us all things. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias on tuleva, hän, jota sanotaan Kristukseksi. Kun hän tulee, ilmoittaa hän meille kaikki. Jesus said unto her, I that speak unto you am he. Jeesus sanoi hänelle, minä olen se, minä, joka puhun sinun kanssasi. So now we see he's finally revealed who he is to her. Vihdoin hän paljasti itsensä hänelle. And upon this came his disciples and marveled that he taught with the woman. Samassa hänen opetuslapsensa tulivat ja ihmettelivät, että hän puhui naisen kanssa. Yet no man said, what seekest thou, or why talkest thou with her? Kuitenkaan ei kukaan sanonut, mitä pyydät tai mitä puhelet hänen kanssaan. The woman then left her water pot and went away into the city and said to the men, come, see a man which told me all the things that I ever did. Is this not the Christ? Niin ja nainen jätti vesiastiansa ja meni kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka on sanonut minulle kaikki, mitä minä olen tehnyt. Eihän se vain liene Kristus. See,
when Jesus revealed that stuff to her, it got her attention, and now she's going to share this with all the people. Kun Jeesus paljasti hänen elämänsä asiat hänelle, niin nyt hän se sai hänen huomionsa ja nyt hän hakee muita paikalle. Then they went out of the city and came unto him. In the meanwhile, his disciples prayed him, saying, "Master, eat." Niin he lähtivät kaupungista ja menivät hänen luoksensa. Sillä välin opetuslapset pyysivät häntä sanoen, "Rabbi, syö." But he said unto them, "I have meat to eat that you do not know of." Mutta hän sanoi heille, "Minulla on syötävänä ruokaa, josta te ette tiedä." So remember earlier, they went to buy meat, and now they're telling him to eat, and he's saying, "Look, I've got meat that you don't even know." Ja sitten aikaisemminhan he olivat lähteneet ruokaa ostamaan ja sitten he toi sen ruoan ja käski Jeesusta tai pyysi Jeesusta syödä, mutta Jeesus sanoi, että mulla on syötävänä ruokaa, josta te ette tiedä. Therefore said the disciples one to another, "Has anyone brought him something to eat?" Niin opetuslapset sanoivat keskenään, lieneekö joku tuonut hänelle syötävää. So again they're thinking completely natural, but he's talking spiritual. Eli jälleen kerran nyt opetuslapset ajattelee ihan luonnollisesti, mutta Jeesus puhuu hengellisesti. Verse 34. Jae 34. Jesus said unto them, "My meat is to do the will of him that sent me and to finish his work." Jeesus sanoi heille, "Minun ruokani on se, että minä teen lähettäjäni tahdon ja täytän hänen tekonsa." So remember earlier we talked about giving milk. The apostle Paul talked about giving milk. Muistatteko aiemmin puhuttiin siitä, miten apostoli antoi maitoa? But here Jesus is talking about what meat is. Mutta tässä Jeesus selittää, mitä liha on. So we're learning here what solid food is. Tästä me nähdään, mitä kiinteä ruoka on. And according to Jesus, his meat is to do the will of him that sent him. Ja Jeesuksen mukaan todellinen ruoka on se, että tekee lähettäjänsä tahdon. And to finish his work. Ja täyttää hänen tekonsa. So when you read the word of God, you're getting milk. Joten kun sä luet Jumalan sanaa, sä saat siinä maitoa. When you do the will of God, you're getting meat. Ja kun sä teet Jumalan tahdon, silloin sä saat lihaa, ruokaa. So this is the difference between hearers and doers. Eli nyt tässä on ero kuulijoiden ja tekijöiden välillä. Hearers are babies and are living off milk. Kuulijat on vauvoja, jotka elää vaan maidolla. Doers are maturing and they're living off solid food. Tekijät ovat kypsymässä ja elävät kiinteämmästä ruoasta. So if we want to stay babies, then we just have to study. Joten jos me halutaan pysyä vauvoina, niin jatketaan vaan opiskelua. But if we want to eat solid food, then we need to go and do the will of God. Mutta jos me halutaan syödä kiinteää ruokaa, niin pitää lähteä mennä tekemään Jumalan tahtoa. And when you do this, going out to heal the sick. Ja kun sä lähet ulos parantaaksesi sairaita. You learn so much by actually going out and doing. Sä opit siinä prosessissa niin paljon, kun sä vaan lähdet liikkeelle. Like in 3 days we can only give you so much. Kolmesta päivästä me voidaan vaan antaa nyt teille tämän verran. But what we give you is enough to get started. Mutta tämä riittää, jotta te pääsette alkuun. We take away all the mindsets that say I can't, I won't be able to, all this stuff. Riisutaan kaikki ne ajattelutavat, että mä en voi, mä en kykene tähän. We take away all the excuses so that you know that you can and you are commanded to. Ja otetaan pois kaikki tekosyyt, että sinä voit, sinut on komennettu tekemään niin. But if you, all you do is study this and say this is a nice message, then you will be living on milk. Mutta jos kaikki mitä sä teet on, että sä opiskelet tätä ja pidät tätä hyvänä sanomana, niin sä elät vaan maidosta käsin. And according to the word of God, you will remain a baby. Ja Jumalan sanan mukaan sä pysyt vauvatasolla. But if we take and do what we have learned and go out and do the will of God, then we will be eating meat. Mut jos me otetaan tää, mitä me ollaan opittu, pistetään se käytäntöön, lähdetään liikkeelle, silloin me toteutetaan Jumalan tahtoa ja me syödään lihaa. And we will grow as we go. Ja sit me kasvetaan mennessämme. Because you will learn so much more by actually putting it into practice. Koska pistämällä se käytäntöön oppii niin paljon enemmän. About 80% of what I've learned about divine healing has come as I put it into practice. Noin 80% siitä, mitä mä oon oppinut jumalallisesta parantamisesta, on tullut siitä, että olen vaan pistänyt sen käytäntöön, on alkanut tehdä. Right, because you come up against situations and stuff that you have to deal with according to the word of God. Koska sä kohtaat erilaisia tilanteita ja ne pitää käsitellä Jumalan sanalla. And that's why we remove the sacred cows and traditions now. Joten siksi me nyt poistetaan nämä kaikki pyhät lehmät ja perinteet. So that when you come up against those situations, you are able to overcome. Joten kun sä kohtaat näitä tilanteita, sä kykenet ne voittamaan.
Amen. Amen.